Moikka! Me ollaan tänään täällä Forssan teatteritalo edessä. Forssan teatteri täyttää 40 vuotta. Ja nyt meillä onkin tulossa ensi sitten. Eh, pokka pitää, niinkö on? Kyllä. Kyllä. Ja haastattelussa tosiaan, mikä sitä roolihahmo nyt oli? Mrs. Hyacinth Bouquet. Ihana aksentti, tykkään hirveästi tästä. <laughs> Hei, miten hyäsintti näin vorsalaisittain, niin, niin, niin millainen tyyppi tämä hyasintti on? No hirveän itse varma, Semmoit, että minä tiedän kaiken ja osaan kaiken, paitsi sitten kun sukulaiset tulee paikalle, niin sitten pitää vähän koittaa piilotella niitä ja vajentaa niitä, kun ne ei oikein osaa käyttäytyä. Okei, okay, eli hyösint vähän niin kuin häpeilee ehkä heitä myöskin? No, ei ihan vähänkään, vaan väh <laughs> vähän enemmänkin. Että so niitä sopii tavata siellä kotona, mieluummin niiden kotona, ettei naapurit vaan näe, mutta... Tota, <laughs> että missään julkisella paikalla, niin mieluummin ei. Mitenkäs Pokka pitää on tosiaan tehty TV-sarjana jo aikoja aikoja sitten ja nyt tosiaan näytelmäversio siitä. Minkälainen Pokka pitää näytelmänä on? No hauska, Et se loppu ei ole sellainen, mitä en mä tietysti koko sarjaa nähnyt, mutta loppuu eri tavalla kuin mitä sarja voisi loppua. Et se loppuu sarja aina siihen yleensä, että hajasintille käy jotain huonoa ja sitten ne hienot ihmiset näkee, että mitä se nyt tekee, sitten se loppuu, niin tämä ei lopu siihen. Okei, eli nyt nähdään. En Enempää ei... spoilata, mutta... Joo, ei paranne spoilata, että säästyy se katsojan jännitys. <laughs> Joo. Miten sä itse oot päässyt tähän rooliin nyt sisälle? No, pikkuhiljaa. No mä oon just kattonut vähän niitä, pari DVDtä sain tuolta kirjastosta lainaan ja katoin ne. Onhan mä silloin nuorempana kattonut, mutta siitä on niin paljon aikaa, että enhän mä hirveästi muista, mutta kyllä se muistaa sen hahmon, kun se alkuperäinen näyttelijä on niin loistava, että se ei tarvitse kuin pari kertaa nähdä, niin se muistaa kyllä. Tuliko jonkunnäköiset paineet hypätä just siihen rooliin? No joo. <laughs> Onhan se sellainen ikoninen hahmo. Joo, nimenomaan. Ja sen takia sitten, kun mä en ole sellainen ikoninen ja hän on, niin se on tavallaan hirveän pelottavaakin ja jännittävää. Mutta on se myös ihan kivaa. Mutta varmasti se, että sä saat tehdä siitä nyt oman näköisen kuitenkin, että sun ei tarvitse edes matkia varmaan sitä alkuperäistä nyt ihan täysin. Ei, eikä saakaan, koska jos ihan täysin matkii, niin sittenhän se, eihän sillä matkimalla siitä tuu sellaista, vaikka kuin yrittäisi, mitä se alkuperäinen on. Se pääsee. Kenelle sä suosittelet tätä pokka pitää näytelmää? No, Kaikille, ketä tykkää hauskoista näytelmistä, että jos tykkää katsella sellaista hirveän dramaattista näytelmää, missä ei yhtään saa nauraa, niin semmoisen ei kannata ehkä tulla katsomaan. Mutta kaikki, jotka tykkää sitä kevyemmästä huumorista, niin katsomaan. Joo, ja sopii nuoremmalle, ei nyt ihan pienille, mutta kyllä mä voisin nähdä, että joku 15-vuotias voi hyvin tulla katsomaan että toimii sellaisellekin huumorille jo. Kyllä mä luulisin, tietysti siitä on paljon aikaa, kun mä oon itse sen ikäinen, mutta kyllä on kumminkin semmoisia, että ei välttämättä kaikki aukee. mutta tota. Mitenkäs Forsson teatterillahan piti keväällä tulla tämä perheistä parhain? Pitikö sinun itse olla siinä mukana? Ei, kun mä olin siinä leijona mielessä, niin toi kysy kyllä ohjaaja mua, että mä en nyt jaksa, kotona tulee sanomista, kun on teatterilla, niin mä että pakko nyt olla välillä pois. Ja sitten oli musiikkiteatterinkin harjoituksia siihen samaan aikaan. Niin. Aivan, ei paran liikaa ottaa kerralla. Ei. Teillä veljeni Leijonan mielen esitykset tosiaan loppu silloin keväällä harmitettavasti Joo. valitettavasti kesken, mutta, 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 nyt tosiaan mahtavalta näyttää, kun saadaan tosiaan ensi tämä pokka pitää. Juu, ja toivottavasti nyt ei sitten tuu tänne se kiihdytysvaihe, että pitää, pitää paussi, koska niitähän on just tullut näitä rajoituksia, mutta me ei onneksi vielä ollut siinä vai oliko se nyt leviämisvaihe, mä kattonut, mutta... Mutta kumminkin ei olla ainakaan vielä siellä. Ei olla siinä, että pitää kaikki laittaa kiet, kun nyt ihmiset käyttäisi kaupassa sitä maskia ja muuta, että mäkin menin, menen maski päässä kauppaan Kyllä. Ja tänään mun mielestä oli tosi paljon ihmisistä maski, että se lisääntyy joka kerta, kun käy kaupassa, niin enemmällä ihmisistä on. Kyllä. Miten teatterilla myöskin suostellaan vahvasti maskia vai onko peräti maskipakko? On. Ei pääse katsomaan ilman sitä maskia. Tietysti jos on joku milloin tai joku sellainen, niin varmaan sitten pääsee, mutta siis normaali katsoja, joka pystyy käyttämään maskia, niin täytyy olla. Ja sitten on turvavälit ja desinfioidaan ja katsojat ei istu silleen sumpussa. Tietysti jos tulee Porukalla, porukalla, niin, niin sitten niihin yhdessä, mutta silleen, että jos kaikki tulisi yksin, niin sitten on aina niin kuin yksi penkki väliä. Niin ja myöskin edessä ja takana taitaa olla myös tyhjä paikka, että on hyvin kyllä turvavälit huomioitu, että pitäisi olla turvallista tulla teatteriin. Joo, hyvä. Ei muuta kuin ihan mahtavaa esityskautta teille ja tosiaan teatterillahan jaetaan myöskin sitten kasvomaskeja. Täällä on talkoilla tehty hirveä määrä kangasmaskeja, joita sitten jaetaan katsojille tarpeen mukaan, jos ei sitä omaa maskia sattunut mukaan. Joo, mäkin on ollut niitä, mä silitin, kun mä en ole kauhean ompelemaan, niin mulla oli ompelukone siellä, itse asiassa se on siellä vieläkin, mutta se hajosi ja, ja tota, mä päätin, että mun on parempi tehdä tätä silitystä, että se onpeleminen ei oikein mennyt suoraan, niin mä Mä... Mut kaikki osa-alueet on tärkeitä. On. Sitäkin tarvitaan, Kyllä. silitystä tarvitaan. <laughs> <laughs> Mutta ihanaa kautta teille ja toivotan, että saatte esittää koko esityskauden loppuun asti. Kiitoksia. Ja me nähdään hätäisissä taas huomenna. Mitäs huomenna sattuu olemaankaan? Kato seitsemältä. Ja mistä sä haluat nähdä seuraavan hätäiset jakson? Sä voit vinkata tai kommentoida. Heitä vaikka viesti. Moikka moi!